Eri. Keijo. Panche. Usi. Muulin. Käby. Kaakava. Kama, kama, ajat, hei! Saman tien, hana, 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 hei! Mennään kimpos, mennään kimpos! Äijä ei halunnut syöttää mua, että ne laittaa siihen ekas. Nyt on maali. No mikä siinä nyt vois olla? Takaräski. Mitä tulee? Pakki, pakki, mä jään keskelle. Mä voin ohjata sinua. Me haetaan pikku lenkit. Pieni lenkki on tullut. Mikä keissi? Pakki, pakki. Pakki, pakki, avaa mulle keskelle. Mä pystyn. Kerää nyt vittu roju tänä. Ei me tota tarvita ton jälkeen kuitenkaan. No vittu, kato nyt kun se kerää ja hyppää tonne noin. Ei me silti tota tarvita. No ihan järkyttävän näköistä vittu. Aivan vittu järkyttävän näköistä. Vittu. Sitä, miksikä syötöks? Mä hoidan tuo. Naurasi vittu. Hyvin ikävä. Lunta tonne mahaan ja säkkeihin asti. Kupri, täällä on Eki Larssonin viivas. Velenno! Mitä löytyi? Mitä löytyi? Pari kertaa siellä kävit. No, vittu, anna filmaamises jo! Ei raita paittaa! Oras ihan! Puhukaa, puhukaa. Varma kikka löytyis, jos haluttais yks pinnan. Se on ihan veskäryyli, niinku treenä. Tekee maali saman. Räikä ylä, ampuu. Ois. Nyt toi veskä tekee, se on tuo mahaa tehty. Jee, torre! Viime... Hyvä veto. Ai! Tattaks. Kiitti. Hyvä. Hyvä painoa. Tepe, tepe. Hyvä. Hyvä raissi. Hyvä. Kiitti. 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 Mä hupi. Simo. Jemi. Kit. Kit. Mä kukru. Jemi. Joo. Jemi. Jemi. Andy. Hyvä. Jemi.